Moro kaikille ja tuolla taustatukena niin... No ihanasti tässä pelaan Garry's-modia näin illalla ja Joonas tuolla taustalla taas säätää jotain. Sano nyt jotain! No, älä sitten. Eli Garry's-modissa on kaikkea tämmösiä tyhmää tämmöstä proina, mitä mä en jaksa selittää juuri nyt. Mut elikkä joo, mä nyt täältä vaikka spavnaan. Oot zombi-survivalla? No ei pysty nyt. Zombi-survivalla. No kun sitä pitäis pelata netissä ja arvaa jaksanko mä just nyt. Mä nyt otan itselleni vaikka auton, ajelen vaikka sillä lailla. Koska mä ajattelin, että mä voisin tehdä jonkun... Ai hitto, nää on kovallaan nää peliäänet. Spawnat ihan saatanasti niitä zombeja. Spawnaa ihan saatanasti zombeja. Vois. Sitten vedät skooterilla. Nyt on hyvä pelata. Vai onks sinä skooterilla? Mä latasin sen ihmeen päkin tähän. Kyllä mä latasin tähän sen eri, että on niitä moottoripyöriä näitä, mutta mä en tiedä, se saattoi lagata pikkusen se. Mut joo, mä spavnaan tänne niinku nyt zombeja ja rupeen sit niitä räiskimään ekaksi näin hengiltä tälleen alkukevennykseksi. Näin hienosti. Mutta joo, tästä vaan ruvetaan laittaa zombeja kehiin. Näin hienosti tästä ohi mennään näin. Sitten juostaan karkuun jonnekin, otetaan tussarit käteen ja puhutaan Joonaksen kanssa ja tapetaan zombeja. Tämmönen hieno idea, Hermanni. Otetaan nyt tästä vaikka ekaksi tää spassi. Hitoasti noita zombeja! Ei, mä juoksi umpikujaa. Perus keskiviikko. Vai onks tänään keskiviikko? On. Ai! Ei, huomenna on torstai. Mitä teillä on huomenna? 3:30. Onhan meilläkin huomenna 3:30, mutta en mä valita. No teillä on joka päivä. Siitä ottakaa vähän kanuunasta. Jos on nyt pientä lagia tässä, niin älkää ihmetelkö. Kun mä puhun samaan kanssa Kypessä, pelaan Garry's-modia ja Frapsit ja kaikki mahdolliset Steamit tuolla taustalla päällä ja... Pientä alkulogia. Niin, pientä alkubugia, mistä saattaa olla tässä. Nyt minä juoksen tuonne pimeeseen tunneliin. Se näyttää turvalliselta paikalta. Ai niin muuten. Mä haluun Angry Birds hammastahnaa. Kiva tietää. Vois ostaa. Ite en oikein halua. Liikuttiko toi sun sydäntä? Kyllä liikutti. Mä mietin, että mä varmaan voisin ehkä ruveta tekemään Slenderistäkin videoita. Tai tossa Joonas ehdotti sitä. Mut mä sain melkein sydärin, kun se mainitsi sanan Slender, koska se on liian pelottava peli mun aivoilleni. Sun ääni bugaa pikkusen. Ai niin, mä sain muuten valituksia siitä, että mun viime videossa se ääni oli tullut jäljessä välillä. Mä en tiedä, mistä se niinku johtuu, mutta... Se on nyt... Mut mä yritän ottaa selville kyllä mahdollisimman nopeasti niinku ihan tälle videolle, että mistä se niinku oikeesti johtuu se edes, että se tulee myöhässä se ääni, koska mä en oo ainakaan ite huomannut kattoessani niitä omia videoita. Silloin kun mä niinku laitoin ne siihen elokuvan muotoon, niin niinku minkälaisia sellaisia tyhmiä virheitä. Tänne. Sinulla on kaikissa ansioissa saatanan kovalla peliäänet. Pitää ne olla, että mä pidän niitä sen takia aina kovalla, että Ei taa puheesta kuulu mitään. niin mä voin pistää, no ne on kyllä niin pienellä ne peliäänet kun pystyy, että se varmaan vähän kyllä, ja mä oon vielä korostanutkin sitä itse niinku selostusta siinä, että se on kyllä varmaan kiinni siitä sun omasta kuuloaistista, kun kukaan muu ei oo sanonut siitä, että Amnesiassa peliäänet on liian kovalla. Ketkään ei oo valittanut siitä mitään, niin... No minä valitan. No en mä rupea sitä yhden henkilön takia korjaamaan, hei. Tai ehkä vois. Kyllä. Missä täällä on zombeja? Mä oon sun isässä. Sun totella vaan. Kuolleita. En mä niitä kaikki... Fuck you! Revaskalla päät irti.
Mistä se tuli? Eka tulee. Ebin. Tämmönen lin... Kulmaa, Viljami. Eka vittu, että menee linsa. Mitä? Ai kevyt se rippääks aika. Joo, mulle kävi tänäänkin niin. Aikaan. Ai että nää on Hyvä. pirullisia örkkejä. Mä otin niitä ihmeen fast zombeja, mistä sä tykkäät niin ihanasti. Läkä. Tee mitä lisää. Ei, mä spavnaan itselleni sohvan suojaksi eteeni. Ette pääse sohvavuoren ohi. Sohvia. Kuuntele. Eka tulee. Vittu, että menee linsasta. Niin. Pitäisikö joskus hankkia ehkä facecamia ja tehdä sillä niinku videoita? Et silleen vaikka kuvitella, että jos pelaisi jotain kauhupelejä silleen, et niinku joissakin tyyliin amnesia-videoissa jos pelaisi jotain, se voisi olla ihan siisti, jos ilme näkyisi silleen niinku silloin kun vaikka säikähtää ihan tosi kunnolla. Niin vois periaatteessa hankkia facecamin. Kun ei sitä nyt hirveesti haittaakaan olisi vai mitä? Kannattaa. Vois itekin ostaa. Facecami olisi siltä kiva, että sitten kun se olisi varmaan niinku vähän ehkä ei olisi niin tylsää se kattominen, kun kuuluu pelkkä ääni. Oi. Sitten näkyisikö sinä huut sillä. Siellä aina näkyisikö sinä. Porso. Mut siis laittakaa kommentteihin kaikki muut paitsi sinä Joonas, koska sinä olet nyt tässä videossakin mukana. Niin pistäkää sit, jos sitä facecamia olisi silleen toivottava näkyä siinä videolla, niin pistäkää sit vaan kommentteihin, niin... Vois pämmätä se kommenttista tähän, että facecami tulille. Joo, niin älä spämmää sitä. Niin Mä muista käy salasana. Etkö muista? Oi se on Mulla on varmaan 100 käteen, mutta kaikki salasanat on unohtunut. Tai että se on samat salasana, mä en muista sitä käyttäjää. Ai jaa. Ai niin mä voin katsoa sun videokoodin. Sitä mikä käyttäjä nimi oli. Mistä voit kattoo? Mikähän kommentti se oli? Ai niin Paranormal. Niin voit. Täällä ei enää oo zombeja. Toivottavasti. Kauas sä mennyt kuvata? No mä kuvaan nyt jonkin aikaa tässä, ei mulla ole mikään kiire kuvaamisen lopettamisen kanssa. Mutta kello on jo 15:09, sinun pitää muuttua. Eikä pidä olla. Mä sain niin kuningas-idean kyllä. Mä testaan miten aito tää peli on. Tapahtuuko mitään jos ampuu tuollaista ihmeen öljytynnyriä? Oi se lentää! Ei se lennäkään. Niin et tapahtuuko mitään jos sellaista lyö sorkkaraudalla koo siinä vieressä? Et niinku räjähtääks? Mä en tiedä oikein miten aito peli tää on silleen. Kiva kokeilla, kokeillaan se. Hui! Se räjähti. Voit sä jakaa? Sä voit jakaa sen näytön, niin mä voin selostaakin. Se lagaa kyllä niin paljon sitten ja sinä et muutenkaan se laatu on niin surkea siinä, niin en mä varmaan nyt. Kun en mä tee muutakaan tällä hetkellä, kun heittelen sohvia täällä. Pois. Hus pois. Tyhmät sohvat. Lentävä rantabukki! Hei, mut tähän voisi olla ehkä hyvä lopettaa tää eka osa ja... Turpa kiinni. Ja sitten kokeilla, että mitenkä tätä tykätään katsoa ja mä voisin jotain tyhmää yrittää ehkä rakentaakin tässä. Lopeta! Se on sun näköinen. Joo, Joonas on tommonen Robin-fani, kato niin. Okei. Okei, En Hermanni. ikinä ampua semmonen. Oho, mä kuolin kun sohva tippui mun päälle. Hei hei. Joo, morjes. Hei.